harmillisen suojassa kotimaiselta medialta. Euroopan parlamentti on tälläkin viikolla lyönyt monta lujaa iskua eurooppalaisen kansanvallan puolesta. Eurooppa tarvitsee demokraattisesti valittua kansanvoimaa katsomaan komission ja neuvoston toilailujen perään. Parlamentti hyväksyi tämänviikkoisissa äänestyksissä muun muassa mietinnöt, jotka koskevat julkisten hankintojen uudistamista ja elintarvikeketjun petoksia. Julkisten hankintojen osalta olen iloinen siitä, että alhainen hinta ei ole enää valinnan pääkriteeri. Jatkossa hankkijoiden tulisi painottaa myös sosiaalisia ja ympäristökriteereitä, eli kokonaistaloudellisesti parhainta tarjousta. Terveen järjen käyttö on siis taas jälleen sallittua. Myös elintarvikeketjun toiminta kaipaa uudistusta. Tällä hetkellä nämä petokset johtavat vain harvoin oikeuteen ja rangaistuksiin. Ja tätä porsaanreikää ovat käyttäneet hyväkseen esimerkiksi huijarit, jotka sekoittivat melamiinia koiran ruokaan tai maitojauheeseen, puhumattakaan niistä, joiden käsissä hevonen muuttui naudaksi. Parlamenttia on puhuttanut myös Maltan parlamentin suunnitelmat laittaa maan kansalaisuuksia myyntiin. Oma poliittinen ryhmäni vastustaa jyrkästi tällaisia suunnitelmia. Euroopan kansalaisuudessa ei saa tehdä kauppatavaraa. Toisaalta skandaali havahduttaa meidät kaikki huomaamaan, kuinka hieno ja maailmallakin arvostettu asia Euroopan kansalaisuus onkaan. Sosialistien ja demokratian ryhmässä on keskusteltu myös siitä, kuinka nykyinen yksipuolinen säästöpolitiikka on epäonnistunut. Lupaukset siitä, että vain menoja leikkaamalla saadaan talous kuntoon, ovat osoittautuneet tyhjiksi. Todellisuudessa ilman investointeja ja työllisyyttä edistäviä toimia on mahdotonta saada kasvua aikaan. Pelkillä saksilla ei räätäli pärjää, tarvitaan myös kangasta ja lankaa. Pelotteluun perustuva talouspolitiikka onkin vienyt yritysten ja kansalaisten uskon EU:hun ja sen investointien pitkäjänteisyyteen. Kuka haluaa investoida Kreikkaan euroina, jos uskoo saavansa rahansa takaisin drakmoina? Sosialistien ja demokraattien komission puheenjohtaja ehdokkaaksi asettama Martin Schulz on todennut, että nuorisotyöttömyys on yksi hänen vaalikampanjansa painopistealueista. Nuorisotyöttömyys ei ole tragedia ainoastaan nuorille, vaan myös nuorten vanhemmille ja isovanhemmillekin. Kaikille heille, jotka aikoinaan ovat tehneet suuriakin uhrauksia omien lastensa paremman tulevaisuuden hyväksi. Nyt maailma on muuttunut ja uhrauksia ei vaadita lasten ja nuorten hyväksi, vaan pankkien pelastamiseksi. On myös uskomatonta, että EKP tarjoaa verovaroilla pelastetuille pankeille lainaa lähes nollakorolla, mutta pankit eivät samaan aikaan suostu lainaamaan tätä rahaa PK-yrityksille. Mitro Repo, maltillinen suomalainen linja.